olen Mahad Ahmed kaupunki valtuutettu Helsingistä. Olen eduskuntavaaliehdokana, koska haluan rakentaa oikeudenmukaisempaa, kestävämpää ja osallistavampaa yhteiskuntaa. Suomi on edelläkävijä monissa asioissa maailman tasolla, mutta meillä on myös omia yhteiskunnallisia haasteita ja ongelmia, joihin pitää tarttua ja ratkaista. Minun kampanjani osalta haluan panostaa nuorten syrjäytymisen ehkäisyn ja lapsiperheiden palveluiden ja hyvinvoinnin lisäämiseen. Tule mukaan ja tue kampanjani.